Tehokkaat, hän saa jätettyä Somervuoren taakse, siihen jää myös Sim Livik ja nyt tulee Markus Nordlund, coast to goal, tekee maalin! Markus Nordlund painaa coast to coast osuman. Kaikkea sitä näkee kun vanhaksi elää. Markus Nordlund, hän on itsekin ihmeissään, että mistä näitä tulee. Sen ymmärrän, kun Erik Karlsson tekee päädystä päätyy maaliin, mutta voi sanoa, että Hilseen määrällä on rajansa, kun Markus Nordlund torjuu. Kiekko kulmaan Pulkkinen. Pulkkinen kaventaa keskelle, heittää Karlssonille. Moses pyytää kiekkoa, saa haluamansa ja tällä takanurkkaa 2-0. Steve Moses rankaisee IFK:ta Roope Talajan 2-minuuttisen aikana, kun 3:09 on erää jäljellä. Kätisyydet käyvät kohdilleen. Erik Karlsson lahjoittaa, Steve Moses lunastaa ja Jokerit johtaa. Karlsson, Pero keskelle, Peltonen laukoo kavennusmaalin. Sieltä se tulee, IFK nousee mukaan tähän peliin. Joe Pero syöttää ja Ville Peltonen tällä suoraan syötöstä. Eero Kilpeläinen on äimän käkenä Jokerimaalilla. Vaarattoman näköinen tilanne, nopeasti luotu paikka ja Peltosen tarkka laukaus. Sailio yrittää avittaa, ei saa kiekkoa, Denerin hyvä levitys, Eronen liikkuu keskelle, laukoo rystyllä, Ortio pudottaa kiekon eteensä ja 3-1. Teemu Pulkkinen kuittaa nopeasti IFK-kavennuksen. Kauden 8. osuma Teemu Pulkkiselle ja Jokerit jälleen 2 maalin johtoon. IFK:lle erikoinen flegmaattinen ote oman päädyn pelaamiseen. Kasimuuvaan potkisen Teemu Pulkkiselle, joka lyttää kiekon etukulmasta sisään. Helenius laukoo 4-1. SM-liigauran ensimmäinen uuni Jani-Petteri Heleniukselle. 6:05 jäljellä, kun Hartwall Arena räjähtää nuuriin uudemman kerran. Kun IFK tekee 1, niin Jokerit painaa 2 perään. Kääntyy IFK-kulmaukseen, kun kiekko tulee viivaan Karlssonille. Hyvä käyttö, syöttö, ruotsalainen pujahtaa sisään, kävelee laukko, Ortio torjuu ja kiekko menee sisään. Se menee IFK-pelaajista sisään. Tässä karusellissa ei ole kuin tyhjiä penkkejä tarjolla. Ainoastaan yksi mies sopii direktööriksi ja hän on Jokereiden numero 65. Erik Karlsson ja numero 51. Katsokaapa nyt jääkiekkoilevat ihmiset, nuoret pojat ja juniorikiekkoilijat ennen kaikkea. Massiivinen tämä IFK on alivoimainen liikko, ei syötökatko ja mailahäirintä on varsin minimaalista. Filppula maalin edustalle, onpa hieno maali. Onpa kerrassaan hieno maali ja tämä se passiivisuus aiheuttaa. Tennisnumerot taululle 6-1. Ei minkäänlaista aktiivisuutta syöttösuuntajien katkaamiseen IFK-nelikolla ja kun tämä tarjoillaan Jokereille, niin sieltä löytyy sellaisia herrasmiehiä, että he kyllä naattivat. Ja Steve Moses viereen Riku Hall. Hall. Erik Karlsson nousee painottavaksi pakiksi, syöttö maalin eteen ja Jani Rita laittaa 7-1. 4. tehopiste Erik Karlssonille. Olipa hieno syöttö Riku Hallilta. Hän katsoo tuon Erik Karlssonin painottoman puolen nousun. Karlsson lähtee lipumaan IFK-nelikon taakse. Lättysyöttö löytää Karlssonin ja tämä laittaa sitten herkkunannaa tarjolle Jani Ridalle. Livik, Pakarinen kiertää, laukoo päin kuitenkin maalin jossain seisova Sim Livikkiä. Jokerit lähtee vastahyökkäykseen. Karlsson lättysyöttö eteenpäin, Jani Rita läpi ja jossa